Joten beta tuli ja meni, mutta monet huomasivat, että siellä oli pelaajilla huomattavasti pienemmät kokonaisuudet kuin mitä vielä NHL 17, joten mitäs ihmettä, tästähän nousi sitten suuri haloo tietyissä piireissä. Itse en sitä huomannut kuin vasta vähän niin kuin jälkikäteen, mutta joku tekee sitä ensin 100 000 näyttökerran video, että miten kaikki on mukamas pielessä, ja minäkin saan sitä kommentti, joka saa uppia ihan huolella. Minähän kyllä huomasin tämän ja mainitsin siitä hyvin pikaisesti tuossa mun beta-videossani, että huomasin, että kokonaisuudet ovat vähän alemmat, mutta mä näin vaan ne kokonaisuudet, mä en kattonut niitä yksityiskohtaisia statseja kuin vasta paljon myöhemmin niille pelaajille. Ja tämän EA-twiitinkin huomasin vasta huomattavasti sitten erittäin myöhään, jotenka periaatteessahan niin tämä sisältö kertoo kaiken, mitä ihmettä mä oon täällä tekemässä tällaista statsivideota tästä betasta nyt sitten. Tämähän on selvää kuin pläkki, ei tässä ole mitään teorisoitavaa, ihmeteltävää. No mä en oo täällä teorisoimassa juurikaan mitään, vaan ihan vaan kertomassa faktoja, koska mun tartti katsoa, siis tää on nyt ihan oikeesti fakta, mun tartti katsoa niitä yksityiskohtaisia statsia, kun mä lopulta löysin ne tuolta online-versuksen valikoista jostain sieltä syövereistä. Mun tartti katsoa niitä yksityiskohtaisia statsia niille pelaajille sen tasan 2 sekuntia, että mä tajusin tämän koko kuvan. Ja multa meni sitten muutama päivä selvittää tää koko kokonaisuussysteemin rakenne, toiminta ja kaavat. Niitä oli vähän muokkailtu ja mä nyt kerron, että mitä siellä on oikein muuteltu. Koska siis, nää betan kokoonpanot siis, mitä tässä nyt täsmälleen oli, niin ne ei oo NS-syksyn kokoonpanoja, vaan ne on ihan suoraan melkeinpä tuo viimeisin verkkokokoonpano NHL 17, joka siis tuli tuossa huhtikuun puolessa välissä. Statsit on suoraan siitä. No täsmälleen samat. Mutta tietysti se on vähän eri kuin mitä tuo NHL 17 viimeisin verkkokokoonpano. Koska tässä versiossa esim. Darling on jo Carolinassa, Bishop on Dallasissa ja Freddie Gaudreau on nostettu Nashvillen pelaavaan kokoonpanoon ja Ryan Johansson pudotettu vilttiin. Elikkä toisin sanoen, tämä petan kokoonpano oli päivätty johonkin toukokuun puoliväliin tai toukokuun loppupuolelle. Ja tämähän on hyvin tavallista. Eli mitä mä veikkaisin, niin nämä oli vaan päivitetty vastaamaan Stanley Cup-finaaleiden kokoonpanoja. Sanotaan näin sitten. Mutta tuoreimmillaan tämä kokoonpano on mahdollisesti 14. kesäkuuta päivätty, koska Jonathan Drouin on taas sen yhä Tampassa tässä kokoonpanossa. Joten siinä oli se päivämääräanalyysi. Jotenka sitten tullaan tähän Vegas Golden Knightsiin, että se oli lukittu tässä betassa, sillä ei voinut pelata, mutta loppujen lopuksi jos miettii, niin oliko sillä jotain konkreettista syytä? Se tuntuu vaan vähän silleen, että oikeesti ne pisti sen lukituksi tässä tähän peliin, koska siis okei, se joukkue ei ole pelannut vielä peliäkään, mutta silti niillä olisi ollut luvat ja kaikki ihan varmasti käyttää sitä joukkuetta jo tuossa betassa. Mutta sehän oikea syy sille, miksi sitä ei saanut pelattavaksi, oli se, että siellähän ei yksinkertaisesti ollut ketään. Koska silloin kun tämä kokoonpano on tehty tähän betaan, niin ei laajennusdraftia ollut edes pidetty vielä. Jotenka ne pelaajat, mitä tuolla Vegasin joukkuessa oli, niin ne on joko jotain eläköityneitä pelaajia tai semmosia, jotka ei ollut tässä pelissä missään joukkuessa vuosikausiin. No jotain ihan random jätkiä, mitä sinne on tungettu vaan, että se joukkue saataisiin täyteen ja olemassa olevaksi. Sama juttu oli Sherbrooke Phoenix QMJHL-joukkueen kanssa NHL 13. Käykääpä vaikka katsomassa sieltä. Se joukkue ei ollut ihan täynnä, joten ne tunki sinne jotain ihan random jätkiä täyttämään sen joukkueen, jotka olivat yliikäisiä ja kaikenlaista muuta hauskaa. Koska se, milloin nuo uudet statsit, eli ne seuraavan vuoden statsit pelaajille päivitetään, niin se tehdään samalla kuin nuo IRL-statsit, eli niiden viime kauden NHL-statistiikat, maalit, syötöt, pisteet, ottelut, jäähyminutit, jne, niin päivitetään. Koska jos te katsotte yhä noitten betan pelaajien yksityiskohtaisia statsia, ja sitten scrollaatte siitä R1:llä oikealle, niin sieltä tulee ne viime kauden tilastot, mutta ne tää sinne vaan, että ne on 2016 NHL-kauden tilastoja. Ei sillä ole vielä viime kauden tilastoja, ne tulee sitä samaan aikaan. Pelaajakuviahan oli toki päivitetty, mutta ymmärtääkseni ne ei ole semmoinen samanlainen media niinku tiedostona pelaajakuvat. Nehän on PNG-tiedostoja, kai tietääkseni. Niin nehän sitten kai ladataan erikseen niille vähän aikaisemmin, ne oli tehnyt sen nyt. Toki sieltä puuttui vielä pelaajakuvia muutamalta oleelliselta pelaajalta, niin kuin Jake Gensel, Matt Hendricks Edmontonista. Tuskin menee 3 vuotta putkeen ilman pelaajakuvaa. Mutta loppujen lopuksi tämähän oli sitten ihan ilmiselvää, jos vähän mietti. Että eihän betassa tai demossa itse asiassa, mä jopa katsoin Bacon Gundren videon tästä aiheesta, missä se, no ei se ollut siitä aiheesta, mutta se vaan höpisi siitä videolla, että eihän se ole ikinä ollutkaan näin, että eikö tämä nyt pitäisi olla kaikkien tiedossakin, että yleinen syy sille, miksi lopullisia kokoonpanoja ei ole missään betassa tai demossa vielä ollut,
ainakaan HUTin ulkopuolella, niin on se, että ne julkistaa ne reitingit niin kuin semmoisessa isossa kampanjassa. Ekaksi ne julkaisee top 10 joka pelipaikalle ja sitten top 50 koko pelistä. Ja se on niitä tämmönen markkinointikikka aina elokuulle, about kuukausi ennen kuin peli tulee ulos, kun yleensä kaikki trailerit on julkaistu siinä mennessä, niin mitä ne siellä on tekemässä enää siinä vaiheessa vuotta. Ihan vaan, että voi perustella tätä vähän enemmän, niin otetaan tästä nyt vähän listausta viimeisten 6 vuoden NR:istä, tulevista NR:istä ja niiden betasta tai demosta, että millaiset kokoonpanot siellä on ollut HUTissa tai sitten muualla kuin HUTissa. Tässä on 2 kategoriaa, muualla tai HUTissa. NHL-13 demo, HUTissa verkkokokoonpano NHL-12, muualla uusi ja lopullinen, mikä koko pelistä sitten löytyi, mutta jujuahan oli siinä, että saatiin nähdä vain 2 joukkuetta 30 kokonaisuudessaan, niin muista ei mitään. NHL-14 täsmälleen sama juttu kuin NHL-13 demon kanssa. Otetaan tässä vielä perustelut, eli kattokaapas tästä, mä otin vähän kuvamateriaalia NHL-13 demosta. Tossa on demokuvat Henrik Zetterbergistä ja Nathan Hortonista. Ja sitten verrataan niitä, mitä koko pelistä löytyy, ja ne näytti sitten tommosilta. Eli kyllä siitä eroja löytyy huomattavasti. NHL-15 demon osalta, mikä siis on viimeinen demo, mikä me tiedetään tähän mennessä olleen tulleen. Siinä ei ollut HUTia lainkaan. Muualla oli taas lopulliset rosterit, mutta jälleen vain 2 joukkuetta nähtävillä. NHL-16 beta koski vain EASHL, joten ei mitään siitä. NHL-17 HUTin osalta oli siis NS-lopullinen rosteri ja muualla vanha verkkokokoonpano NHL-16. Ja NHL-18 betan kanssa HUTissa emme tiedä, koska sitä ei ollut siinä. Ja muualla sama kuin NHL-17 petassa, eli vanha verkkokokoonpano viime vuoden pelistä. Ja se, että tätä HUTia ei tässä NHL-18 petassa ollut, on kokoonpanojen kannalta paras mahdollinen ratkaisu. Ja se koskee sitä, mitä tapahtui viime vuonna. Jos te haluatte jotain taustoitusta tähän asiaan, niin katsokaa tämä NHL-17 suuri statsi-arvosteluvideo. Siinä on vähän pohjaa sille. Mutta näin pähkinänkuoressa, NHL-17 HUTin kokoonpanothan oli siis loppujen lopuksi NHL-16 verkkokokoonpanoja kokonaisuudessaan. Niitä statseja muokattiin manuaalisesti niille pelaajille, mitä live-tiimi näki, että ne tarvii jotain muokkausta, ja muut jätettiin koskemattomaksi, ja ne oli kaikki viime vuoden pelistä. Nyt, koska sitä HUTia ei ollut tässä viimeisimmässä betassa, niin me saadaan jälleen uudet päivitetyt rosterit, niin kuin me saatiin joka vuosi ennen NHL-17 HUTia. Jotenka siitä tullaan tähän vähän diipimpään aiheeseen nyt sitten, eli jos palataan vielä siihen Baconin videoon, minkä mä mainitsin, niin se sanoi siinä lopussa, että se, että kokonaisuudet on nyt huonompia pelaajilla kuin mitä viime vuonna, kun peli tulee ulos, niin se meinaa sitä, että ne on niinku oikeasti huonompia, että ne missaa vetoja ja ne on hitaampia ja tämmöstä. Mutta tämähän ei välttämättä ole totta. Välttämättä. No ehkä se on, mutta ei välttämättä. Nimittäin loppujen lopuksihan noiden kaikkien pelaajien statsit, vaikka niiden kokonaisuudet oli pienentynyt suhteessa NHL-17 siihen viimeisimpään verkkokokoonpanoon, niin niiden yksityiskohtaiset ominaisuudet oli kaikilla yhä samat. Täsmälleen samat kuin mitä siinä oli. Vaan ne kokonaisuudet oli muuttunut. Okei, yksi toinenkin juttu oli muuttunut. Ja se selvitetään sitten tämän kysymyksen kautta. Elikkä todellakin siis, miten ihmeessä, jos kerta mitkään yksityiskohtaiset ominaisuudet noilla pelaajilla eivät olleet muuttuneet, hän on 17 ja 18 petan välissä, niin miten ihmeessä se kokonaisuus voi sitten olla jopa 4 pykälää matalampi? Ja sitten joillakin pelaajilla se oli vaan -1. Yleisin vähennys oli -3. Ja sitten jos te mietitte, niin kun te katsotte sitä NHL-17 viimeisintä verkkokokoonpanoa ja suhteutatte sen tähän NHL-18, niin se järjestyshän on pelaajilla silti yhä sama. Tai niin se näyttää siltä. Kyllä sieltä jotain eroja löytyy. Nimittäin mä olin hyvin hämmentynyt tämän kokonaisuussysteemin toiminnasta sen jälkeen, kun mä huomasin, että itse asiassa Anze Kopitar ja Jevgeni Malkin menee vähän päittäin nyt tässä NHL-18, eli jotain isompaa on kuitenkin tehty sille kokonaisuussysteemille, mutta mitä ihmettä se voisi olla? Ja nyt kun katsotaan tätä pelaajien ruutua, niin voidaan sitten arvutella, että mitäs täällä on oikeasti sitten muutettu. Onko muutettu noitten alakategorioiden kertoimia? Elikkä niitä kaavoja, joita käyttämällä saadaan, että kuinka paljon jonkun pelaajan luistelu tai laukominen on täsmällisesti. Ei. Niihin ei ole koskettu ollenkaan. Entä, onko muokattu tuon kokonaisuuden kertoimia? Elikkä millä kertoimilla saadaan tuo kokonaisuus tuolta revittyä irti noiden statsien kautta?
Ei. Ei siihenkään ollut koskettu. Joten miten ihmeessä se kokonaisuus voi olla sitten erilainen, jos mihinkään näihin ei ole koskettu? No, tässä ruudussa on vielä yksi semmoinen eräänlainen attribuuttimittari näkyvillä. Ja se on tuolla vasemmassa alakulmassa. Ja ne ovat nämä tähtimerkinät, joista hyvin harva enää nykypäivänä oikeasti välittää, koska ne on vaan siellä hutin ulkopuolella. Ja hän on hyvin hämärä, ne on vaan 5 tähteä. Ne tuli NHL-13, kun kokonaisuussysteemi uusittikin täydellisesti. Ja ne on itse asiassa avain kaikkeen. Näitä on muutettu. Ja tämän huomaaminen oli ensin hyvin hämmentävää, mutta no, sanotaan näin, että NHL 15, 16 ja 17 aikanahan kokonaisuussysteemi pysyi täysin muuttumattomana. Ne ei koskenut siihen NHL 15 jälkeen 2 vuoteen ollenkaan. Ja tää oli ensimmäinen vuosi 3 vuoteen, kun ne teki sille jotain. Joten tällä perusteella mä voisin sanoa, että multa kesti 3 vuotta selvittää NHL 15 kokonaisuussysteemi. Ja 3 päivää selvittää NHL 18 vastaava. Ja siinä on se huima kehitys taas nähtävillä, koska tää oli loppujen lopuksi jopa yllättävän yksinkertaista. Oli jopa vähän häkellyttävää huomata, miten paljon tämän pelin kokonaisuussysteemiä on yksinkertaistettu viime vuosista. Joten se oleellinen muutos, mikä tässä nyt tapahtui, on se, että millä alakategorian arvoilla tuo tähtimerkintä tuolla ilmoittaa, että se on 5 tähteä, tai se on 4,5 tähteä, tai se on 1 tähti. Elikkä NHL 15-17 kokonaisuussysteemillä esimerkiksi luistelu sai 5 tähteä, kun tuosta luistelusta sai alakategorioiden kaavoilla arvon 90,35. Ja esimerkiksi sitten taas sen laukomisen osalta tämä 5 tähden rajapyykkilukeman täytyi olla 88,6. Eli nyt ihan selvällä yksinkertaisella logiikalla te pystytte kertomaan, että 90,35 ei ole sama asia kuin 88,6. Eli nämä alakategoriat sai noihin tähtiarvioihin sen 5 tähteä täyteen eri arvoilla, suurimmalle osalle niistä. On 15 alakategoriaa yhteensä, kun lasketaan hyökkääjällä 6, puolustajalla 6, maalivahdella 3, yhteensä 15. Ja niillä oli kaikilla yhteensä 12 erilaista niin sanottua tähtikaavaa, jotka oikeastihan on siis prosenttimuunnoskaavoja, mutta siihen tullaan kohta. Jotenka kuulostaa aika monimutkaiselta. 12 erilaista semmoista tähtikaavaa. No arvatteko, kuinka monta on niitä NHL 18? Tasan 1. Elikkä tää on 12 kertaa yksinkertaisempi tällä aspektilla tää kokonaisuussysteemi, kuin mitä se oli viime vuosina. NHL 18 homma menee täsmälleen näin. Alakategoria on 5 tähteä, jos sen arvo on vähintään 90. 4,5 tähteä, jos sen arvo on välillä 87-89,99. Ja pelkästään tämmöisellä muutoksella tota kokonaisuutta saadaan laskettua jo huomattavasti. Siksi, koska noi tähtiarviot vaikuttaa oikeastaan oleellisesti tohon kokonaisuuteen. Ne on kaikista oleellisin asia ton kokonaisuuden kannalta, nuo tähtiarviot tuolla. Niitä rajoja muuttamalla voidaan saada vaikka mitä ihmeellisiä arvoja irti tosta kokonaisuudesta. Elikkä yksinkertainen esimerkki, mitä tää käytännössä tarkoittaa, on, että jos NHL 18, sä meet, muokkaa pelaaja ominaisuuteen. Sä teet siellä oman pelaajan ja laitat sille kaikki statsit vaikka, kaikki ominaisuudet on tasan 90. Tai kaikki ominaisuudet on tasan 85. Tai semmoista. Niin minkä kokonaisuuden sä saat sieltä irti? No mä tein tämmösen hyvin yksinkertaisen taulukon tästä asiasta. Ja se näyttää tällaiselta. Elikkä, jos sä teet pelaajan, jonka kaikki statsit on 90 siellä, niin sä saat kokonaisuuden, joka on täsmälleen 90. Jos sä teet pelaajan, jonka kaikki statsit on 87, sä saat kokonaisuuden sille pelaajalle, joka on täsmälleen 85. Ja se taulukko jatkuu tuosta alaspäin sitten. Ja tuossa on niin sanotuilla jäniskorvilla nuo arvot 100 ja 105, koska niitähän ei oikeasti voi saada. Maksimiarvohan on yhä se 99,9. Ja tuo menee nollaan asti, vaikka statsit menevät vain 36, ja kokonaisuus voi näyttää vain vähintään 36. Jotenka mikä on tämä alue siis? No, jos painotettu kokonaisuus on täsmälleen 95,4, niin sen pelaajan kokonaisuus on 99. Jos painotettu kokonaisuus on täsmälleen 57,6,
ja se kokonaisuus on täsmälleen 36 oikeastikin. Joten mikä on tämä alue siis? 95.4 miinus 57.6 on 37.8, 99 miinus 36 on 63, ja 63 jaettuna 37.8 on 5 kolmasosaa. Ja tämä on menukokonaisuuden kulmakerroin kaikille pelipaikoille NHL 18. Näitä oli 3, kaikille pelipaikoille erilaiset NHL 17-15 kokonaisuussysteemillä. Nyt se on taas 1. Muistatteko se siis tämän videon, missä mä kerroin ja selitin, miten NHL 17 kokonaisuussysteemi toimii? Aivan niin. Sitä on yksinkertaistettu siis huomattavasti siihen nähden. Otetaan tässä siis lyhyt kertaus asiaan ja korjataan se NHL 18 näköiseksi. Samat diat kuin siinä, mulla on ne yhä tallessa, joten katsotaan täsmällisesti, että mitä nyt on oikeasti sitten muuttunut sen laskemisen kannalta. Ja voi voi, jos sinua ei mahdollisesti kiinnosta tämä asia, niin voit tietysti poistua videosta, koska se olennainen tuli tässä jo sanottua. Tämä videon loppuosa on vähän tämmöistä pikkuhiomista vaan. Jotenka ensimmäinen dia NHL 17 tarvittiin kokonaisuuteen laskemiseen, siis nämä kaikki 6 juttua. No, nyt se on niin, että nuo 3 voidaan tosta vetää yli, niitä ei tarvitse. Ja jäljelle jää vain alakategorioiden kominaisuuden lukuarvot, alakategorioiden kertoimet ja alakategorioiden prosenttimuodon kerroin kokonaisuudessa. Ja nuo kertoimet, ominaisuuslukuarvot ja prosenttimuodon kerroin kokonaisuudessahan on siis täsmälleen sama kuin mitä viime vuonna. Eli ne on näitä tässä. Hyökkäjälle dia on tommonen, puolustajalle prosentit on tommosia ja maalivahdeille tommosia. Taas sama. Älkää nyt välittäkö tuosta hutplasmeriinasta tässä tilanteessa. Joten mitkä on ne kokonaisuudet kertoimet? No NHL 17 osalta ne oli tämmöset, mutta nyt NHL 18 osalta mehän ei tarvita noita 2 muuta sarkatta tosta. Ei niitä tarvitse tietää, se on ihan epäoleellista. Mutta jos te oikeesti haluatte tietää, niin ne on 96 ja 36 kaikille. Mutta niitä ei oikeesti tarvi, koska nuo kaavat on muuten nyt niin yksinkertaisia. Sitten mennään näihin laskemisen vaiheisiin. Ja okei, vaiheet 1, 3, 4 ja 5 on about samat. Ei niihin ole tehty mitään muutoksia. Mutta yksi olennainen muutoshan on tuossa kakkoskohdan kaavassa. Prosenttimuodon kaava 100x1/c-100a/c ei tarvita. Se sama kaava NHL 18 osalta on näinkin yksinkertainen kuin 5/3x-60. Joo, eli siis tommonen muuttujahirviö on niinkin yksinkertainen kuin 1,67. Siis tuo murtolukuhan on 1,67 ligiarvoina -60. Ja sitten tietysti tämä on siinä myös olennainen esimerkki, ja mä en nyt käy mitään laskemisesimerkkejä tässä, koska en nyt tarvitse, mä vaan kerron, että mitä ne erot on oikeasti loppujen lopuksi. Joten katsotaan tästä vähän retrospektissä sitten, että mitä tää meinaa. Elikkä sen myötä, kun noi tähtiarvot, elikkä 100% on 96 ja 0% on 36, on samat kaikille alakategorioille, niin kokonaisuuden prosentit on samat kuin niiden oikeatkin prosentit käytännössä. Elikkä luistelu on 20% kokonaisuudesta, laukkuminen 16, kiekkokäsittely 16. Joten miten nämä on muuttunut viime vuodesta? Ja nyt mä teen noista liikiarvoja noista NHL 17%, koska ne on oikeasti loputtomia desimaaleja oikeasti, mutta unohtakaa se nyt tältä osin. Elikkä hyökkääjille luistelun vaikutus väheni hieman, laukumisen vaikutus kokonaisuuteen väheni hieman, kiekon käsittelyn ja pelisilmän vaikutus kasvoi huomattavasti, fyysisyyden vaikutus väheni hieman ja puolustuksen vaikutus kokonaisuuteen väheni dramaattisesti. Ja tämä on loistava asia. Tästä mä puhuin jo tuolla NHL 17 lehdistötilaisuudessa niille, että herra jumala sentään, miksi Patrick Kanella on 92 puolustustietoisuus, kun se ei sitä ansaitse, mutta nähtävästi sillä on pakko olla se, että sen kokonaisuus olisi noin hyvä, koska puolustus vaikuttaa kokonaisuuteen noin älyttömän paljon yli 28%. No, nyt se on laskettu 22% käytännössä myös, joten se meinaa sitä, että me nähdään ehkä vähän autenttisempia yksityiskohtaisia ominaisuusyhdistelmiä pelaajille sitten, kun ne elokuun aikana julkistaa sen top 50 lista, missä me nähdään ne yksityiskohtaiset ominaisuudet myöskin. Entäs puolustajille sitten? Puolustajien osalta kiekon käsittelyn, laukumisen, luistelun
niiden kolmen osalta niiden kaikkien vaikutuskokonaisuuteen väheni hieman, hyvin vähän. Pelisilmän vaikutus väheni vähän enemmän ja fyysisyyden vaikutus sitäkin enemmän. Fyysisyyden vaikutus kokonaisuuteen puolustajalla väheni kaikista eniten 12,5% 10. Joten valitettavasti kuitenkin puolustajilla niin puolustuksen vaikutus oli ainoa, joka kasvoi. Se kasvoi noin 45% 50, eli puolustavat puolustajat saa jälleen todella hyviä kokonaisuuksia irti. Vähän liian hyviä kuin mitä niitä pitäisikin saada, eli todennäköisesti Shea Weber on taas pelin paras puolustaja varmaankin. Vähän tuntuu siltä, että näitä prosentteja kattoisi. Maalivahdeille refleksien vaikutus kasvoi huomattavasti 55-60, ja urheilullisuuden ja kiekonhallinnan vaikutus väheni molemmilla siitä vähän yli 20 tasan 20. Jotenka sen ohella, että puolustuksen vaikutusta oli hyökkäille vähennetty huomattavasti, niin yksi toinen pointti, minkä mä tein jo siinä viime vuoden lehdistötilaisuudessa suoraan niille tyypeille, oli se, että Patrick Kane ei hyödy sen 96 käsistä sen takia, koska sen kiekokäsittelyn vaikutusalue loppuu 94. No, nythän tässä pelissä on korjattu se siten, että se vaikutusalue loppuu kaikille alakategorioille 96. Ja tämän takia te huomasitte, että Patrick Kane on myös itse asiassa oli petassa paras pelaaja. Jos katsotaan tarkempia desimaaleja, niin kyllä se kokonaisuus oli suurempi kuin mitä Crosbyn, vaikka ne molemmat näkyi 92 siellä. Jotenka näin yhteenvetona mä oon päällisin puolin tyytyväinen näihin muutoksiin. Vaikkakin semmoiselle geneeriselle NRin pelaajalle, jos se ikinä sattuu katsomaan yksityiskohtaisia ominaisuuksia ja se katsoo, että no jollakin ihme Brandon Dubinskilla on melkein kaikki statsit 86, mutta sen kokonaisuus on silti vaan jotain 83, niin se johtuu ihan vaan näistä kaavoista, mitä nyt tässä höpötin tämän puolisen tuntia tässä. Elikkä siis tässä on paljon hyvää, jotain huonoakin kokonaisuudessaan, mutta selvästi ne hyvät asiat ylipainottaa ne negatiiviset tässä, jotenkaan mielestä nämä muutokset oli ihan jees. Ylivoimaisesti huonoin asia, mitä tähän vielä tulee mieleen tähän loppuun, mitä tästä uudesta kokonaisuussysteemistä tuli, niin se on se, että ne nostaa niitä pelaajien yksityiskohtaisia ominaisuuksia vieläkin. Ne tulee nousemaan. Sen takia, koska ne otti tämän taktiikan, että ne madaltaa vaan sitä kokonaisuutta, mutta ei yksityiskohtaisia ominaisuuksia. Ja tämä tapahtui taas. Tämä tapahtui aina 13 osalta, ja nyt se tapahtuu uudestaan. Se on laiska ratkaisu yksinkertaisesti. Mä olisin toivonut, että ne olisi uudistanut kokonaan tämän systeemin silleen, että ei kaikkien statsit ole niinku tarautunut toisissa kiinni siihen 85 alueelle. Että kaikilla on about samat yksityiskohtaiset ominaisuudet loppujen lopuksi. Ne eroaa niinku yhdellä tai kahdella pykälällä NR-pelaajista. Se olisi pitänyt hajauttaa se alue silleen, että sieltä löytyy 70 kaikista alakategorioista niinku keskivertopelaajille taas. Niin kuin NHL 8, kun EA:ksi teki nämä NHL uuden Next Genin pelit ja sille uudet kokonaisuussysteemit. Yksityiskohtaiset ominaisuudet, niiden keskiarvo on noussut joka vuosi siitä lähtien. Ja nyt tulee 10 vuotta täyteen. Ja loppua ei vieläkään näy. Se on se ylivoimaisesti huonoin asia, mitä tästä tulee mulle mieleen. Te näitte sen mun vertauksen siinä NHL 8 täysistuntovideossa, että miltä keskivertopelaajan yksityiskohtaiset ominaisuudet näyttäisi suhteessa NHL 8, suhteessa NHL, no oliko se nyt 15 vai 16, mutta se ero oli dramaattinen, kuten muistatte, mä tein sen testin Drew Staffordilla. Tämä oli mun analyysi NHL 18 uudesta kokonaisuussysteemistä, sen vaikutuksista ja sen taustoituksista. Jotenka semmonen analyysi tähän paikkaan. Uutta tietoa statsivideoissa on aina kiva jakaa niille muutamille ja harvoille, jotka tästä oikeasti on kiinnostunut ja muuta hauskaa. Ihan vaan infomisen tarkoituksessahan on tämä videokin tehty teille. Eipä mulla muuta oikein tältä erää. Se siitä ja loppas ja odotellaan sitten sitä top 50 listaa. Sen jälkeen voi tehdä vähän lisää johtopäätöksiä.